思ってる。Jakaa vuosittain vuoden kärppäpalkinnon vuoden kärppä on ollut esimerkkinen Kaukalossa ja Kaukalon ulkopuolella. Kaudella 2016-2017 vuoden kärppä on Mika Pyörälä. Palkinnon luokkaa Pekka Arkeilis sekä Pekka Kardiala palkinto tulee vastaanottamaan Esa Pyörälä. We have all set the cement, so that's why I'm okay. So we don't have to be like this. Yeah.
voittaa Paramount 49 Jovi-Strazzo Viina. Huomistajat 33 Pelimatti Viitasmäki sekä 50-valtti Otso Rantakari. Hyökkäijät 67 Tomas Jagoski, 69 Juha Jasu sekä 71 Jorin Kuusela. Kotijoukkue Kärpäätilä yleisö. Maali numero 35, Heini Vehkäinen. Puolustaja 55, Mika Koivisto. Ja rakkikuhti Sean Hetta. Hyökkäjä 13, Julius Jukka. Tuore John Grant. Sekä kolmikolle Mikael Ruoma. Avauskiekkoa sitä tulee pudottamaan Veera Kieltä. Otteluisänä vieras ja ottelu isäntänä, kuten sanottua, OPK sekä OP Vakuutus.